No niin, Pekkos Corneri ja Pekko, ole hyvä. No niin, tervetuloa tänne myöhäisiltaan Outokumpuun. Kauden 27. reeni takana. Mitkä fiilikset? Todella hyvät fiilikset. Joukkueen ilme on ollut erittäin positiivinen. Tänään olisi ollut vähän kevyemmät treenit, mutta oli yllättävän rankat treenit. Että se on ihan hyvä, että tässä on pari päivää vielä aikaa huilli ennen tosi toimia, kun Nilsiän velot kohtaan tahkolla. Mitenkäs Kelli vähän lyhyemmin, jos saisi tämän hetken fiilikset? Joo, paljon on reenattu tosiaan ainakin 27. Puhutko vähän kovempaa? Niin? 27 kertaa ainakin on reenattu, että hyvin on reenattu. No, lauantaina lähdetään Tahkolle SP-velot Nilsiä. Henkilökohtaisesti voi sanoa, että erittäin kova joukko on vastassa. Mitäs ketjutoverit on mieltä? Joo, saavat vasta hyviä pelaajia sinne. Varmasti kova matsi tulee olemaan. Kotikentällä erittäin vahva joukkue aina ollut. Niin uskon, että hyvät hiet saadaan siellä. Ei tule. Mites Ville? Sitä varten on reenattu paljon, on reenattu. Monta kertaa? Ainakin 27 kertaa. No, mitenkäs niin Häyrinen, kun viime pelissä oli ihan hyvillä tehoilla kaveri, niin jatkuuko viree? Joo, no se riippuu vähän näistä ketjukavereista, että miten passi tulee perille ja muutenkin. Että viime pelissä hyvin kaverit pelas rinnalla, niin oli helppo työ pistää pari häkkiä siinä. Ihan kaverille kiitos. No, kiitos. Mites niin Kelli, niin onko huomenna taas 4 maalia rikki? No jos osuu niistä, mistä viime kerralla ei osunut, niin ehkä saattaa maaleekin tulla. Joo, joskus sitä itekin muutama ehkä. Saa nähdä. Viimeiset tehnyt kun lupaista. Ei tullut hyviä paikkoja. Janne syö. Yksi oli ihan hyvä. Janne syö. Mitenkäs niin, mitä ootte mieltä joukkueen loistopakista Miikka Hiltusesta? Miika on tosi hyvä rauhallinen pakki ja tekee hyvin avaa peliä alhaalta, että se mukavasti suojaa palloa sille ja sitä kautta päästä hyvin hyökkäyksiä. Jotenkin semmoinen lämmin persoona. On. Niin kentällä kuin kentän ulkopuolella. Kyllä. Et kiva mies. Mitenkäs onko luottoa joukkueen maalivahdille, jolla on kuulemma kadunpuolinen vinttikin kunnossa, että mitä Kelli sanoo tähän? Kyllä tuohon Naumosen Larviin pystyy aina luottamaan. Sillä ottaa koppaa kun ottaa, mutta toivottavasti ottaa. Alright. Lähdetään kaatamaan Nilsiä. Omalla pelillä, mitä ollaan aiemmissakin peleissä toteutettu, että hyvällä iloisella ilmeellä ilon kautta lähdetään pelaa kovasti ja rehti sählyy. Kiva juttu. Mitenkäs niin Kelli eväät, jos mentäis niillä tällä kertaa? Minun eväät? Niin. No. No, jos ei Kellin eväällä, niin menisikö Janne unilla sitten? Janne unilla? Joo, mennään vaan. Kerrotko niistä vähän enemmän? Joo, tuossa viime viikolla oli tosi villejä öitä, että siinä tuli nähty yhtiä sun toisia unia, että niitä en kyllä tässä rupea paljastamaan, mutta... No pikkupaljastuksia. No sanotaanko, että... No raatan vähän. Sanotaanko näin, että... En sano mitään. Alright. Joo, sitten vähän vaikeampi kysymys. Kenen nimeä sitten joukkueen aliarvostetummaksi pelaajaksi? Joo, me on sitä mieltä, että Repe on semmonen, mitä pitäisi kaikkien arvostaa kaikista eniten. Ilman Repeä ei kyllä tää joukkue pörisi yhtään mihinkään. Ja kans huolto-osausta korottajan johdolla, niin siellä on semmoiset kaverit, mitkä pyörittää tätä joukkoa, niin sanois, että niitä kavereita kyllä pakko arvostaa. Että ilman heitä ei oltais tässä. Joo, voisiko pikaisesti vielä joku pelaajan sanoa? No, Naumosen Repe tuolta joukkueen johdon puolelta, että tää on joukkueen tärkein pelaaja. Kuudes kenttäpelaaja. No ja sitten terveisiä faneille. Onko minkä näköistä tiedossa? Joo, että jos on vaan mahdollista, niin Sanko joukon vaan Nilsiän kannustamaan. Niin Vaikka katsomaan ei välttämättä olekaan. Ei välttämättä vaikka ei mahu, mutta kyllä syliikkäin voi olla aina. Että me Kellin kanssa paljon ollaan syliikkäin. Että